voi. Perhevapaauudistus sitten kaatui siihen, että Kepu ei ollut valmis uudistamaan perhevapaita, naisten tasa-arvoa, naisten työmarkkina-asemaa ja työllisyyttä edistävään suuntaan. Nyt on ruvettu riitelemään siitä, että minkä takia perhevapaauudistus kaatui. On ruvettu keskustelemaan erilaisista laskelmista. Ja jopa pääministeri Sipilä, muista pikkukepulaisista puhumattakaan, on vedonnut siihen, että 2/3 perheistä olisi Kelan laskelmien mukaan hävinnyt taloudellisesti tässä perhevapaauudistuksessa. No mitä nämä Kelan laskelmat tältä osin sanoo? Siteerataanpa laskelmien tekijää, Kelan päämatemaatikko Tapio Iso-Lankilaa, joka Taloussanomissa 14.2. sanoi seuraavaa, sitaatti. Ilman käyttäytymismuutoksia perhe-etuuksien osalta voittajia olisi uudistuksessa ollut noin 1/3 perheistä, 2/3 häviäjiä. Siis ilman käyttäytymismuutoksia 2/3 perheistä olisi hävinnyt. No, tämä on aika naurettava argumentti uudistuksessa, jossa juuri pyritään käyttäytymismuutoksiin, eli pyritään siihen, että miesten ja isien osuus perhevapaissa vahvistuisi. Tietääköhän pääministeri Sipilä, että ilman käyttäytymismuutoksia aktiivimalli olisi leikannut 100% työttömiä heidän työttömyysturvaansa. Eli aktiivimallissakin on pyrkimyksenä vaikuttaa työttömien käyttäytymiseen, ja olisi aivan naurettavaa kertoa, että minkälainen olisi seuraus, jos ei tulisi mitään käyttäytymismuutoksia. Onneksi tyyppi lähti. Perhevapaista yleisesti sanon vain sen, että jokaisen perheen pitää itse saada päättää, miten se lastensa hoitamisen järjestää. Tämä valinnanvapaus kuuluu perheille. Mutta yhteiskunnallisina päättäjinä meillä ei voi tässä tilanteessa olla mitään muuta lähtökohtaa perhevapaauudistukselle kuin se, että pyrimme edistämään naisten ja miesten välistä tasa-arvoa. Toinen asia, mistä on todella paljon keskusteltu viime keskiviikkona, oli työttömyys ja ennen kaikkea työttömien tilanne. Vasemmisto eli demarit, vasemmistoliitto ja vihreät, vedoten sellaiseen SOSTEn uuteen tutkimukseen, todisteli, että tämä hallitus ja tällä vaalikaudella on työttömiä käsitelty tosi kurjasti, koska työttömyysturvaan ei ole tehty edes indeksikorotuksia. Samalla he todistelivat, varsinkin demarit, että viime vaalikaudella työttömiä käsiteltiin tosi hyvin, koska työmarkkinatukeen ja peruspäivärahaan tehtiin tasokorotus. No, tällä vaalikaudella kuitenkin noin 100 000 uutta työtöntä ihmistä tulee saaneeksi työtä ja sitä kautta perheilleen parempaa toimeentuloa, kun taas viime vaalikaudella noin 100 000 työllistä menetti työpaikkansa ja sitä kautta heidän ja heidän perheidensä toimeentulo heikkeni. Eli kuunneltuani keskiviikon keskustelua ymmärsin, mikä ero on vasemmiston yhtäältä ja kokoomuksen toisaalta suhtautumisessa työttömiin. Vasemmiston mielestä parasta, mitä työttömille voi antaa, on se, että pidetään hyvää huolta heidän työttömyyskorvauksistaan. Kokoomuksen mielestä parasta, mitä työttömille voi tapahtua, on se, että he saavat uuden työpaikan. Jokainen voi miettiä, kumpi parempi. Ja sitten viikon yleisökysymys. Se kuuluu seuraavasti. Saako naapurin tontille rakentaa? Ja tätä kysyy nimimerkki Paalutinko turhaa. Hei, nyt mä voin ottaa sitä suklaata. Hei!